on näkemässä. Aamen. Tuossa tuli ennen kokousta oikeastaan jo pari päivääkin, tuli sellainen Herran sana. Ja uskon, että se on ihan meille tähän aikaan. Me muistamme, mitä on kirjoitettu siellä Johannes 3.16. Sitä sanotaan pikkuraamatuksi. Siellä sanotaan, että niin Jumala rakasti maailmaa, että hän antoi. Muistatteko, se on sellainen paikka. Niin Jumala rakasti maailmaa, että hän antoi. Eli oli jotain hänessä, joka pisti hänet antamaan. Ja ajattelin sitäkin, että kun me teemme taivasten valtakunnan työtä tässä ajassa, niin se ainoa voima sinussa ja minussa, joka saa meidät oikeasti liikkeelle, niin se on rakkaus. Koska Raamattu sanoo näin, että Jumala on vuodattanut rakkauden pyhän henkensä kautta. Ja meillä tänä iltana on ollut tämä teema tästä pyhästä hengestä, ja haluaisin myöskin omasta puolesta pikkasen antaa valoa siihen, mitä tapahtui siellä helluntaipäivänä. Siellä Raamattu sanoi, että siellä oli juhlat. Ja siellä oli ainakin 18 eri kansallisuutta läsnä. Ja sitten Raamattu sanoo, niin kuin kirjasin täällä tuo julki, että sitten 1-2 tuli humaus taivaasta. Ja se oli sellainen niin kuin tuulispää. Ja tulisia kieliä asettu jokaisen päälle. Niitä oli 120 kappaletta. Ja sitten he alkoivat puhumaan näitä kieliä. Ja se, mitä siinä tapahtui, oli, että jokainen näistä ihmisistä, jotka oli eri kansoista, 1-2 heidän vierellä kävelee yksi galilealainen, oliko se tamperelainen, joka 1-2 on kuullut, että hei, näes, tiedätkö, mitä Herra on tehnyt minun elämäni? Minä olin syöpäsairas, lääkäri lähettänyt kotiin, ja näes, Herra paransi minut. Amen. Ja tämä sai kuulla sen sanan omalla äidin kielellä. Amen. Amen. Kristi myöskin mainitsi sitä, niin kuin Raamattu sanoi, että joka puhuu kielellä, hän myöskin rakentaa itsensä. Mutta tuossa vaan tuli ajatus, että näitä itsensä rakentajia on meidän maan kirkot ja rukoushuoneet täynnä. Niin. Ne rakentaa vaan siellä itteensä. Ei välitä hölynpölyä siitä, mitä tuolla kadulla tapahtuu. Ja Jumalan tahto on, että sinä ja minä, että me olisimme aktiivisia viemään tähän evankeliumin sanaan. Halleluja! Tämä oli syy, minkä takia pyhä henki tuli sinä päivänä heidän päällensä. Että he saivat kuulla omalla äidin kielellään Jumalan väkeviä, voimallisia tekoja. Halleluja! Ja tässä minä olen sillä tavalla etuoikeus, että olen saanut seurata pikkasen matkan varrella, mitä Herra on tehnyt. Meidänkin maassamme oli vuonna 1955 valtava teltta tuolla Kaisaniemen kentällä, ja siinä oli pieni vaatimaton teksasilainen mies, joka nimi oli Tommy Hicks, kutsuttu sinne julistamaan. Ja kun hän sitten täältä Suomesta, niin hän meni Venäjällä, hän meni Pietariin. Ja meille kerrottiin, että siellä sitten kun, no, hän sai siellä kyllä tulkin, mutta varmaan se oli vähän erilaista tekstiä kuin mitä se tulkki oli kuullut aikaisemmin elämässään. Niin hän kerta kaikkiaan kieltäytyi, että hän ei jatka tätä tulkkaamista. Mutta Jumalan henki tuli Hicksin päälle. Amen. Ja hän alkoi julistamaan venäjäksi evankeliumia venäläisille. Hän sai sen kielen sillä hetkellä. Sitten tein monta vuotta evankeliumin työtä Rakkaan Paul Cunninghamin kanssa
eri puolilla tätä planeettaa, niin hänet on Jumala kutsunut Latinalais-Amerikkaan. Ja hän meni sinne ja oli 3 kuukautta siellä ja tuli takaisin. Ja kun hän sitten palasi takaisin, niin Jumala sanoi hänelle, että mitä sinä täällä teet? Minähän kutsuin sut sinne Latinalais-Amerikkaan. Mm. Sitten hän alkoi keskustella Jumalan kanssa ja sanoi, että kuule, minä olin siellä se 3 kuukautta ja mun pää on niin tyhmä, että se ei opi sitä espanjan kieltä. Ja kun minä en osaa sitä kieltä, niin se on turha minun olla siellä ollenkaan. Sen takia tulin kotiin. Mutta sitten Jumala sanoi hänelle, että mutta entäs jos minä annan sulle sen kielen? Amen. No, se muutti asian, koska hänessä oli kuitenkin uskon henki. Ja nyt Raamattu sanoo niin, Jeesus on sanonut siellä Johannes 14, että totisesti minä sanon teille, henkilö, joka uskoo minuun, hän on tekevä samoja tekoja kuin minä. Amen. Ei sunkaan se nyt ihan tarkoita. Tätä kuitenkaan tätä. Kyllähän tarkoitti. Joo, amen. Ja se jatkaa vielä ja sanoo, ja vielä suurempiakin. Amen. Ja nyt tämä muun, kun hän kuuli, että Herra on lupaa hänelle kielen, niin hän pakkasi tavaransa, lähti rajalle siellä matkan varrella. Hän muisti, että siellä on edes pieni seurakunta, joka iltapäivällä niillä on rukouskokous siellä. Hän menee sinne rukouskokoukseen ja 1-2 sinä ollessa rukouksessa hän saa ilmestyksen. Hän näkee käden, jossa on suuri lusikka, jonka kaadetaan sellaista kultaista nestettä. Amen. Ja sitten tämä lusikka työnnetään hänen naamansa kohti. Ja hän kuulee äänen, joka sanoo, että avaa suus. Siinä hän vielä vähän nikotteli, että mitä hänen nyt pitäisi avata suu. Toinen kerta tuli sama ääni. Avaa suus. Ja kun hän avaa suun, niin se lusikka työnnetti hänen suunsa. Ja hän nieli tämän nesteen, mutta se ei mennytkään vatsaan hänelle, vaan hän sanoi, että se meni päähän. Hän koki päässä sellaisen ihan kuin räjäytyksen. No, se oli ilmestys. Hän jatkoi matkansa, tuli rajaselvitykseen, tulliin. 1-2 hän kysyi, tuli mieltä, hei, mitäs mä oon puhunut teille? Ne katsoi sitä vähän pitkään, että no sinähän olet puhunut espanjaa meille. Aamen. Sinä olet puhunut espanjaa. Hän sai sen kielen, mutta se ei jäänyt vaan siihen. Minä opin tuntemaan tämän veljen Ruotsissa aikoinaan. Niin hän oli muutaman päivän Ruotsissa, hän alkoi puhua ruotsia. Aamen. Hän tuli Suomeen, pyysi hänet tänne Suomeen. Meillä oli täällä telttakokouksia siihen aikaan. Niin hän oli viikon ollut Suomessa. Ja me oltiin kokouksen jälkeen erässä kodissa kahvipöydän ääressä. Hän ja hänen vaimonsa istui mun vierellä. Ja me keskusteltiin siinä keskenämme suomeksi siinä kahvipöydällä. Niin se, mitä me keskusteltiin, niin tämä mies, hän tulkkasi sen vaimolle. Ja viikon ollut Suomessa. Joo. Amen. Niin. Amen. Ymmärrän, että Jumala on yllätyksen Jumala. Amen. Hän on väkevä, voimallinen Jumala. Hän tekee ihmeitä ilman määrää. Amen. Sen takia niin Jeesus sanoi, että totisesti minä sanon teille, joka uskoo minuun. Kaikki tämä on sidottuna meidän Jumalan antamaan uskoon. Että me käytämme sitä. Me annamme sen liikuttaa itseämme. Ja me tulemme näkemään, kuinka väkevällä tavalla me saamme nähdä Jumalan toimivan meidän keskellämme. Amen. Jumala on auttanut ja siunannut meitä tässä seurakunnan kautta, että olemme todella, niin kuin tässä kuultiin, saatu vielä sanomaan kadulle ja aitovierille.
Mutta tuossa omassa mielessäni oli ajatuksia, että meidän maa on hyvin laaja maa. Meillä on paljon kaupunkia, jotka on tuolla monen sadan kilometrin päässä. Joensuun kaupunki 450 kilometriä, Kuopio 400, Oulu 700 kilometriä tätä Helsingin seudulla. Ja nämäkin tarvitsevat kuulla kadulla evankeliumin sanaa. Amen. Amen. Ja jos varmaan täällä eetterissäkin on kuulijoita, jotka kuuntelee, niin jos sinä haluat oman elämäsi menestyksen, niin pidä huoli siitä, että olet mukana tukemassa tällaista toimintaa. Kävin tässä eräänä päivänä erään meidän uskovaisen veljen toimitilassa. Hän on yksi niitä väkevimpiä liikemiehiä meidän maassamme. Ja siinä istuskeli ja söin jotain, niin katsoin, siinä edessäni oli sitten sellainen lappunen, missä kerrotaan, että tässä on, tässä toiminnassa Bangladesissa on yli 400 oppilasta koulussa. Tämä veli eräänä päivänä hän meni sinne Bangladesiin. Ja Jumala puhui hänelle, että kuule, sinulla on jotain, mitä voisit tehdä tämän maan hyväksi. Näki ne slummialueet, mitkä siellä on. Ja ne lapset, onnettomat lapset. Ei ole isää, ei äitiä. Slummissa elävät. Niin hän sai sydämelleen, hän rakennutti sinne suuren kivitalon, jossa on sitten koulut, siellä on ravintolat, majapaikat. Ja nyt siellä on yli 400 lasta, jotka saa koulutusta ja ruoan joka päivä siellä. Kaikki tarvikkeet, mitä tarvitaan, opettajat, mikä tarvitaan, henkilökunta, siellä on myöskin terveydenhoito. Kaikki hänen firmansa kustantaa nämä. Niin arvaa. Mikä valtava siunaus tämän ystävän elämän yllä tulee. Koko ajan, minne ikinä hän lähtee, niin aina siunaus seuraa häntä. Ja syynä yksi syy on se, että hän on avannut sydämensä tekemään Jumalan valtakunnan työn eteenpäin viemiseksi jotain. Hän on myöskin ollut mukana sitten yhteistyössä tämän Fidan kanssa. Mutta hän aloitti aivan yksin ensin. Siitä on jo melkein 20 vuotta sitten. Mutta tämä, se on niin kiinni Jumalan, monet Jumalan teot meidän elämässämme on siitä, kuinka me toimimme hänen valtakunnassaan. Mitä me teemme hänen valtakunnassaan. Hän toivoo, että me olemme, niin kuin Raamattu sanoisi, että olkaa, Paavali kirjoittaa, että olkaa aina innokkaat Herran työssä. Halleluja. Aina innokkaat Herran työssä. Amen. Niin tässä on se väkevä julistus, minkä sana meille sanoo. Ja siksi haluan sen jättää tämän, todella meille tämän sanan, että niin Jumala rakasti maailmaa, että antoi. Hän antoi kaikkein suurimman. Ja Paavali sanoi siellä, että Jumala oli Kristuksessa ja sovitti itsensä meidän kanssa. Jumala tuli itse lihaksi pojassansa ja hän sovitti itsensä niin, että meillä olisi tämä valtava ihana tehtävä viedä sovituksen sana ihmisille. Viedä sovituksen sana nuorille, jotka aloittaa elämänsä. He tarvitsevat tämän sovituksen sanan. Ja nyt ennen kaikkea taas meiltä välillä tämä voi omalta puolelta olla niin herätys Suomen kansallekin, mitä nyt olemme saaneet kokea ja nähdä. Ei ne ole sattumia.
vaan minä uskon, että me olemme sen verran paljon rukoilleet tämän kansan puolesta ja johtajien puolesta, että Herra toimii tavalla ja toisella. Ehkä me ei aina itsekään ymmärretä, mistä on kysymys, mutta hänen tarkoitusperänsä on se, että ihmisiä pelastuisi, sairaita paranisi ja Jumalan väkevät teot tulisi ilmi meidän kansamme keskellä. Jeesuksen nimessä. Amen. Halleluja.